Tikulla silmää, kun vanhoja muistelee, mutta mä muistelin tuossa kuule omia ammattikouluaikoja, että Saaks tosta toinen? Sieltä. Missä on? Siinä. Näetkö sieltä? Niin jos mä otan mä en näe mitään. Piihdin tosta. Nyt pitäisi nousta. Vanhoja ammattikouluaikoja tuossa muistelin ja noita vanhoja kunnon särkänparkkiaikoja. Ai että se oli. Tuliko oltua? Tuli oltua kyllä. Mutkin muistit. No kyllä sukkin on nähty. Kyllä sukkin on nähty. Oranssilla Sulla siellä. oli Sierra vähän eri kuosissa silloin, mutta... Noniin. Katso, tuli hikki. Nyt tää auto ei enää käynnisty. Ei Ollaan päästy siihen pisteeseen. Se on aina remontissa saavutetaan, jossain vaiheessa menee ylös ja sitten se ei enää lähde Se on se lakipiste. Niin. Nyt on se. Nyt ei käy enää yhdelläkään pyty. Johtosarja eka, niin tää vähän jäähtyy sillä väliin. Koska sitten kun ruvetaan vaan bensalinjoja, niin aina sieltä tulee vähän bensaa. Ei olekaan semmoista, ettei pystyisi tekemään. Sillä ettei sieltä tippuisi yhtään bensaa. Niin, ehtii paikat jäähtyy, niin ei tule ainakaan sitten palovaaraa. Ja nyt me ollaan saatu suuttimien johdot irti. Ja kun tää oli 8-koneinen, niin tässä on 8 suutinta. Kun aika usein nämä on niin nelipyttyisiä autoja. Niin tää oli vähän työläämpi ja ahtaita välejä. Mutta jossain autossa, kun ne on ihan tossa, niin tämmösen niinku Pässin ottassa. Niin. Väittäisin, että tämä pystyy puolesta tunnissa tekemään jokin autoa. Joo, hyvin. Jotain noita perusvanhempaa Volkkaria ja Toyotaa ja tommosta, niin siinä on tosiaan siinä sen kun nyt niin on. Se just, mutta tässä ne on vähän tonta. Joo. Mutta periaate on niin kuin käytännössä sama näissä imusarjaruiskutteisissa autoissa, mikä nyt tämäkin on, niin suuttimille täytyy päästä käsiksi. Ja siitä lähdettiin liikkeelle. Kyllä. Sitten otetaan meidän johtosarja. Tää oli nyt se niin sanottu V8-sarja. Niin, eli tässä on suoraan niin 8 suuttimelle systeemit. Täällä on maadotus. Sitten oli toi bensa-anturin johto. Tai etan oli. Niin, siis juuri. Enäähän ei bensalla sitten ajata. Ei vaan, kyllä sillä voi ajaa molemmilla. Onks nääkö tökätään nyt suuttimille? Joo, eli Ja sitten nää tulee noihin. Niin, eli täällä on tää on aina niinku tällainen niinku V-tyylillä niin sanotusti. Eli toinen menee suuttimeen ja toinen menee sitten siihen suuttimen siihen, mitä me ollaan justiin irroteltu tuolta niitä pistokkeita. Niin siinä on justiin se, että nämä tulee tällainen kytkettynä, että me ei olla laitettu sitä liitintä tähän, koska se meidän täytyy selvittää, miten päin tämä auto ohjaa niitä suuttimia. Sille suuttimelle on ihan sama osana, että miten päin sitä ohjataan. Se on, koska se on vaan kela. Se vaan, nimenomaan auki ja se on ihan sama, että kummin päin se on, mutta se ohjaus juttu. Niin se, että kun me ei tiedetä miten päin. Mistä se mitataan kohta jotenkin? No se mitataan nyt tällä yleismittarilla selvittää se, että missä siellä tulee virta. Niin. No tässäkin. Pystyykö päättelemään johdon väristä, jos... Ei kannata lähteä siihen, koska on olemassa semmosiakin maita kuin Italia ja Ranska, niin ei enää logiikka päde sitten. Ei vaan ihan oikeasti, ei aina pysty päättelemään väristä. Monesti pystyy. Joo, kun täälläkin näyttää olevan punainen johto tulevan kaikille. Joo, siis todennäköisesti se on se plussa. Joo, mutta me voidaan näyttää se tässä näin. Elikkä